No Laapotti, moro. Nyt päästään vähän leikkimään Aki Kauppista ja vähän selostellaan tätä meidän matsia tässä. Eli pelataan paras viidestä matsi, joka tarkoittaa siis sitä, että kumpi pääsee ensin 3 erävoittoon, niin voittaa ottelun. Varmaan on paljon nyt semmosia, mitkä ehkä haluaa katsoa, tai en mä tiedä, haluuko tätä kukaan katsoa, mutta jos on semmosia, jotka haluaa katsoa ja ei välttämättä ymmärrä snookerista niin paljon, niin käydään vähän näitä perussääntöjä tässä alussa läpi. Eli tämä on periaatteessa aika yksinkertainen peli. Tässä on aika paljon kaiken näköisiä pilkunviilaussääntöjä, mutta periaatteessa tästä ei tarvi ihan kaikkea. Jopa ammattilaisilla tulee joskus semmoisia, ne ei tiedä ihan kaikkia sääntöjä. Mutta perusasia sillä, että jos haluatte mennä kokeilemaan, niin ihan ne perusjutut käydään läpi. Eli aina kun tulee oma lyöntivuoro, eli kun lyöntivuoro vaihtuu, niin aina aloitetaan punaisella pallolla. Ja punaiseen palloon pitää aina osua tavalla tai toisella. Ja jos et osu punaiseen palloon, niin silloin kaveri saa 4 virhepistettä itselleen. Ja niin kauan lyödään vuorotellen punaista palloa, kunnes jompikumpi pussittaa punaisen pallon. Ja kun punaisen pallon saat pussitettua, niin sen jälkeen jatketaan niin sanotulla väripallolla, joka tarkoittaa näitä kaikkia loppuja palloja, keltainen, vihreä, ruskea, sininen, pinkki ja musta. Ja niiden pistejä, eli punaisesta saa yhden pisteen, ja sitten väripallojen pisteet menee niin, että keltainen on 2 pistettä, vihreä 3, ruskea 4, sininen 5, pinkki 6 ja musta 7. Ja silloin kun lyödin, niin kuin mulla on nyt mä löin punaisen pussiin, mä valitsin vihreän pallon. Nyt mä sain punaisesta yhden pisteen ja vihreästä 3 pistettä, eli 4 pistettä. Ja väripallot nousee pöydälle takaisin omille pisteilleen. Ja sen jälkeen, kun ollaan väripallo pussitettu, niin sitten taas pussitetaan punaista palloa, niin kuin mä tein tässä. Ja sen jälkeen taas väripalloa. Eli vuorotellen lyödään punaista ja väripalloa. Ja sama juttu, silloin kun on väripallon vuoro, niin on osuttava johonkin väripalloon. Elikkä, ja se pitää maalata se väripallo. Aina ei tarvi sanoa silloin, kun on, niin kuin mulla on tässä on lyömässä pinkkiä kulmaa, kun se on ihan selkeä se lyönti, niin sitä ei tarvi ääneen sanoa, mutta periaatteessa väripallot pitää maalata. Yleensä siis pussituksia ei tarvi maalata, eli tossakin kun mä löin pinkkiä, niin kaveri tietää, että mä lyön pinkkiä. Nyt jos pinkki olisi mennyt vahingossa johonkin muuhun pussiin, niin se olisi ollut ihan hyväksytty lyönti. Eli pusseja ei tarvi maalata. Ainut mitä pitää maalata, niin on se aina, että se pallo mitä lyödään. Ja siinä on niinku se ihan se basicki homma ja tosissaan virhepisteet menee 4-7, se riippuu aina millä tavalla se virhe tulee. Katsotaan nyt tässä, jos pelin edetessä tulee joku virhe tai tällainen, niin selitellään ne aina läpi. Elikkä ja sitten on olemassa tätä, kun tekee useamman pallon peräkkäin, niin sitä sanotaan breikiksi. Ja breikki tarkoittaa just sitä pistemäärää, jonka teet. Nyt oli meikäläiseltä melkoinen lyönti. Nyt kävi juuri niin, mä löin punaista palloa ja kivi meni kulmaa, jolloin se on se minimivirhepistemäärä, minkä toinen siitä saa, eli 4 pistettä. Ja snookerissa tästä kuvakulmasta ei välttämättä näy, mutta tuolla on sellainen puolaympyrä, mistä aina käsipallolla jatketaan. Että toisin kuin poolissa, missä käsipallossa saa jatkaa mistä vaan, niin snookerissa pitää aina jatkaa tuolta puolaympyrästä. Ja sieltä saa sitten lyödä mihin suuntaan tahansa. Ja
siinä ne, niin kuin ne tärkeimmät jutut on. Katsotaan, tässä varmaan tulee kaiken näköisiä juttuja. Tämä oli sikäli ihan mielenkiintoinen matsi, että tässä sattuu ja tapahtuu. Eli tässä tulee muutamia semmoisia tilanteita, mitä käydään sitten läpi. Semmoisia vähän erikoistilanteita ehkä. Niin. Ja, no nyt on vähän se ongelma. Mä selitän tuolla taustalla aina välillä kuuluu, kun mä sanon pisteitä ääneen. Se johtuu siitä, että kun tässä ei näy pistetaulukkoa, niin mä ajattelin niin, että, tai hölmö ajattelin niin, että kun mä teen tämän selostuksen, niin mä kuulen ton puheen tuolta taustalta, mutta eihän mä kuulekaan. Eli tässä nyt joutuu vähän aina arpomaan pistetilannetta, mutta mä nyt suurin piirtein ehkä saatan muistaa ulkoa ne tilanteet ja nähdä vähän miten pelataan, eli näin, niin, jos haluatte siellä kotona pysyä koko ajan hermolla, niin laittakaa paperille ylös pisteet, mitä tässä tulee tehtyä. Ja Laapotti oli pikkusen, tässä menee muutama erä, menee aika kivasti ja aika hyvää peliäkin. On sitten vähän, rupeaa menee, miten sattuu tuossa myöhemmässä vaiheessa, kun alkaa vähän on vielä rapulahikeä päällä ja muuta. Ja tässä on hyvä tietysti selitellä nyt, koska sieltä tulee aika huonojakin lyöntejä välillä. Mutta tämä on vähän sellainen laji, tämä on niin semmoista hieno säätöä ja pussit on pienet, pallot on pienet ja muuta. Että kyllä tämä on sellaista, että jos vähän rapulissa kädet studaa, niin kyllä tämä on tosi vaikeaa. Mutta ihan kivasti meni tänään, että tuossa varsinkin, jos siellä on semmoisia, mitkä ei jaksa, tämä on aika pitkä pläjäytys. Ja mä ajattelin etukäteenkin jo, että mä näytän tämän teille kokonaisuudessaan, eli mä en tätä rupea leikkelemään. Mun mielestä se on vaan hölmöä, koska sit jos joku haluaa oikeasti katsoa koko matsin, niin ei sit ole kiva katsoa, jos sit on leikelty. Niin tää on aika pitkä tosissaan, tää on yli 2 tunnin hässäkkä. Mutta niin sitä piti just sanomaan, että jos siellä nyt joku haluaa Laapotin ihan parhaimmillaan nähdä, niin ja kelata niin, ettei jaksa koko hommaa katsoa, niin toisen erän puolesta välistä, niin siinä Laapotti saa aikamoisen enemmän jostain ja rupeaa kyllä onnistuu. Että tässä tulee aika hyviä lyöntejä alkuunsa ekaserässä ja varsinkin tokaserässä. Sitten sen jälkeen se vähän rupeaa menee perseeseen, mutta joo. Ja katsotaan vähän tuossa, selitellään noit lyöntivalintoja. Tässä menee ehkä jotain vähän ohikin, mutta yritetään pysyä ajan hermolla niin sanotusti. Eli se mikä tässä snookerissa on kaikkein vaikeinta, mikä eroaa, tietysti niin kyllä puulissakin joutuu tietysti päälevetoon ja kiveä hallitsee hyvin, ei siinä mitään, mutta tässä pitää olla oikein ekstra tarkkana ja se on se kaikkein vaikein. Kaikki ei vaikka pelaa 20 vuotta, niin ei taho oppia sitä, että miten sitä kiveä juoksutetaan ja en missään nimessä yritä tässä nyt esittää, että olen mikään täydellisyys itsekään, mutta on mulla nyt jonkunnäköinen näkemys, että miten kannattaa lyödä. Ja aika vaikea pöytä tällä hetkellä. Palloja on tuo, tarkoittaa sitä, että palloja on tuo lähellä valleja, eli se tekee aina snookerissa helvetin vaikeaksi tämän pelaamisen, koska niin kuin toisin kuin puulissa, niin puulissa on melkein mitä lähempään on valliin, niin aina helpompi lyödä, koska siinä on isot pussit ja ne ottaa vastaan, mutta tässä snookerissa tämmöinenkin lyönti, mikä mulla on tässä näin, nyt justiinsa tämän restinkaa vielä, niin tämä on niin kuin ihan äärimmäisen vaikea, että sanotaan, että tollain, se, että jos siitä vielä pitää päälleveto saada, niin sanotaan, että tuommoinen normaali klubipelaaja, niin ei tee tuosta punaista ja väri päälle, niin ei tee
10 kerrasta ehkä 2 kertaa, yhden tai 2 kertaa, että noi on kyllä äärimmäisen vaikeita lyönteitä snookerissa. Ja sitten toinen on tämä, että niin kuin tossakin, kun ei ollut oikein leikkuuta, niin oli pakko jättää toi kivi tonne lähelle valliin, niin nämä on toinen asia snookerissa, nämä on äärimmäisen vaikeita lyöntejä. Mutta tässä nyt tulee ihan hyviä lyöntejä, hyviä esimerkkejä. Niin kuin tätä peliä pitäisi pelata, tuossa myöhemmässä vaiheessa ei ehkä tule. Mutta näin. Ja tämä menikin sitten, tämä eka erä aika vauhikkaasti. Ja aika murska lukemilla. Tässä on, muistaakseni, olisikohan tässä Jussi ollut vielä tässä kohtaa niin, että taisi pisteet riittää. Kun katsotte sitä videoa, niin itse asiassa niin, mä höpätin tosi äsken ihan omiani, koska kyllä mä luen niitä, niin kuin mä sanoin, niin mä luen niitä ääneen, ne pitäisi kuulua siellä kyllä taustalla. Eli ei teidän tarvi niitä mihinkään merkitä, mutta tässä mun selostuksessa voi tulla vähän niitä, koska tässä mä en niitä kuule. Mutta muistaakseni, niin tässä oli vielä semmoinen tilanne, että pisteet riitti. Ja se, mitä mä tarkoitan sillä, että pisteet riittää, niin se lasketaan aina niin, että sen maksimimäärän mukaan, mitä siellä pöydällä on pisteitä. Eli tarkoittaa siis sitä, eli jos on pelkät väripallot pöydällä, ja kun ne laskee kaikki yhteen, niin se on 27 pistettä. Ja siitä, aiku oli hyvä pitkä tossa, ja siitä eteenpäin sitten lasketaan niin, että punainen pallo lasketaan ikään kuin aina 8 pisteenä, eli siihen lasketaan se punainen plus sitten musta, eli sen maksimimäärän mukaan. Eli jos pöydällä on yksi punainen ja kaikki väripallot, niin kuin aina tietysti on kaikki väripallot loppuun asti, niin silloin se lasketaan niin, että 27 pistettä plus 8 pistettä, eli 35 pistettä on teoriassa silloin pöydällä, kun on yksi punainen jäljellä. Ja niin edelleen ja niin edelleen. Siitä voi sitten aina laskea 8 pistettä ylöspäin, 43 ja 51 ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja niin kuin esimerkiksi nyt siellä on tällä hetkellä on 51 pistettä, kun siellä on 3 punaista pöydällä. Ja jos en mä nyt väärin muista, niin onkohan meillä tässä kohtaa 50 pistettä eroa. Ja pöydällä taitaa olla, tai siis pöydällä on 51 pistettä ja 50 pistettä taisi olla ero, jos nyt muistan oikein. Ja sehän tarkoittaa siis käytännössä sitä, että jos Jussi tekee kaikki punaiset ja punaisten kanssa aina mustan pallon, plus kaikki väripallot, niin se voittaa yhdellä pisteeltä ottelun. Mutta se, mikä tässä tekee äärimmäisen vaikeaa tällaisessa tilanteessa, on se, että todellakin ne pitää tehdä kaikki mustankaan ja monta kertaa taktikoidaan niin, jos mahdollista, että tällaisessa tilanteessa, että lyödään se musta pallo mahdollisimman pahaa paikkaa, niin ettei kaveri pysty sitä tekemään. Aina siihen ei tietysti ole mahdollisuutta, mutta silloin kun on, niin se kannattaa tehdä. Siinä oli Jussilta hieno yritys ja hieno lyönti olikin. Kävi hirveän huono tuuri, että osui tolla viisiin tuohon punaiseen ja nyt musta ei jäänyt auki. Ja nythän Jussil onkin se hirvittävä tilanne, koska Jussi olisi välttämättä tarvinnut ton mustan, mutta ei voi minkään. Nyt joutuu lyömään tuolta, löi pinkkiä palloa, mutta ei saa kuin yhden pisteen. Ja nyt kun se teoreettinen 7 pistettä myöskin ikään kuin häviää sieltä pöydältä, niin nyt ollaan sitten siinä vaiheessa jo, että Jussi tarvii snookereita. Eli muistaakseni 49 pistettä oli tässä vaiheessa eroa. Ja nyt kun lasketaan, pöydällä on 43 pistettä, eli väripallot 27 plus 2 kertaa 8, eli 43 pistettä. Eli nyt Jussi tarvii snookereilla 6 pistettä, että pääsee ikään kuin kaikilla palloilla sitten tasatilanteeseen. Ja
tässä vaiheessa sit yleensä on jo todella vaikea nousta, koska nyt Jussi tarvii sen lisäksi, että se tarvii 6 pistettä snookereen, niin se tarvii myöskin noiden punaisten kanssa ton mustan tai vähintään pinkin ja mustan, että pisteet riittää niin, että Jussille riittää 2 snookeria. Ja se, mitä mä tarkoitan siis snookerilla, niin on just se, että saa tehtyä mulle virheen, eli lyö niin vaikeaan paikkaan, että mä en osu punaiseen. Ja siitä tulee aina se 4, kun lyö ohi. Toki sitten on sellaisiakin mahdollisuuksia, että jos tekee snookeritilanteen ja mä lyön punaisesta ohi, ja sit jos se osuu isompaa palloa kuin 4 pisteen arvoiseen palloon, eli jos se osuu siniseen, niin silloin virheestä saa 5 pistettä, jos se osuu pinkkiin, siitä saa 6 pistettä, jos se osuu mustaan, niin siitä saa 7 pistettä. Ja mä yritän nyt selittää näitä asioita tässä mahdollisimman yksinkertaisesti. Nämä varmaan menee ehkä ohikin vähän osalta, mutta eikä näitä tietysti, jos ei ole aikaisemmin kattonut ja muuta, niin ei nämä, varsinkin nämä pistelaskut, niin vaikka se on tavallaan yksinkertainen se systeemi, mutta silloin kun pitää taktikoida ja varsinkin näissä erien lopuissa, niin silloin pitää vähän osata laskea ja niin kuin miettiä niitä asioita, että se on yksi taito tässä lajissa ja moni tuommoinen normaali klubipelaaja tuommoinen, niin ei osaa sitä alkuukaan, eli se on todella tärkeää. Että sä olet niin kuin ajan tasalla koko ajan, että mitä sun pitää tehdä, paljon sun pitää tehdä pisteitä, jne, jne. Nyt Jussi kiimasena yrittää tehdä tietysti snookereita. Ja tässä meikäläin nyt tietysti takki auki on vähän on tässä. Mä yritän jotain ihme benkure. Ei kun tää oli, joo, tää olikin snookeritilanne, mä muistankin tän. Joo, eli nyt mä joudun tommosella swerve-lyönnillä. Eli mulla on keppi pystyssä ja mä lyön hurjan sivukierteen tuolta, jolloin se kiertää ton vihreän pallon. Ja osuu punaiseen. Eli se tekee semmosen silmukan. Nyt Jussi haluaa tässä kohtaa vähän taktikoida sille, että se ottaa tuosta pisteet pois, mitä pystyy ottaa, ja jättää ton yhden punaisen tonne peliin ja yrittää sillä tehdä sitten snookereita. Koska tietysti mitä vähemmän noita punaisia palloja on pöydällä, niin sitä helpompaa se snookerin tekeminen on. Tämä olikin Jussilta hyvä lyönti, se sai mukavasti ne erotettua, mutta se sai kuitenkin niin, että nuo etäisyydet pysyy lyhyenä, jolloin on paljon helpompi tehdä se snookeri. Ja yleensäkin, kun pelataan, ja tässä tuleekin Jussilta hyvä snookeri. Ja yleensä, kun pelataan snookeripöydällä, niin kannattaa ja pitää käyttää etäisyyksiä hyväksi. Eli silloin, kun tehdään turvalyöntejä, tai ollaan tällaisessa tilanteessa, että mä en halua joutua näihin snookeritilanteisiin, niin tämä oli multa aivan paskalyönti. Niin silloin kannattaa yrittää pitää mahdollisimman paljon etäisyyttä kiven ja kohdepallon kanssa. Nyt tässä on erikoistilanne, tulee jo heti. Eli nyt kun tuli virhe, kun mä en osunut punaiseen palloon. Ja vaikka Jussin vuoro olisi lyödä punaista palloa, niin koska toi pinkki peittää tuossa eessä toisen reunan tuosta punaisesta pallosta, niin nyt Jussilla on niin sanottu free ball tilanne, joka tulee ainoastaan vain ja ainoastaan virheen jälkeen ja juuri niin, että kohdepallo ei ole näkyvissä. Ja se tarkoittaa se free ball sitä, että sen pienimmän pallon mukaan, mikä on pöydä, eli tässä tapauksessa punainen pallo, niin kaikki pallot pöydällä muuttuu punaisiksi palloiksi ja 1 pisteen arvoisiksi palloiksi. Ja Jussi saa lyödä mitä tahansa palloa. Ja Jussi yrittikin tuossa lyödä vihreätä palloa ja saada sitä pussiin. Nyt jos se olisi mennyt pussiin, niin se olisi 1 pisteen arvoinen lyönti ollut, koska se olisi laskettu punaisena pallona, ja jonka jälkeen Jussi olisi päässyt sitten normaalisti lyömään väripalloa, josta olisi sitten saanut taas normaalit väripallon arvoiset pisteet.
ja sen jälkeen taas olisi lyöty punaista palloa ja niin edelleen, se olisi jatkunut normaalisti se peli. Nyt taidetaan olla muistaakseni taas jonkun sortin snookeris. Tämä on vähän pientää kuva, mistä mä tätä katon, niin mä en tästä oikein näe näitä tilanteita ihan täysin. Ei ollutkaan snookeri. Ja nyt en taas muista pisteitä ihan ulkoa, siinä tuli se 4 pisteen virhe, olikohan siellä niin, että Jussi tarvii 1 tai 2 snookeria vielä. Yleensä erä luovutetaan siinä vaiheessa, riippuen paljonko on palloja pöydällä, minkälaisissa paikoissa ne pallot on, mutta yleensä sanotaan, että semmoinen 3-4 tai yli sen snookeriin, niin luovutetaan erä, eli ei yritetä loppuun asti väkisin, varsinkin silloin, jos on hyviä pelaajia vastakkain, koska se on monta kertaa ajan tuhlaamista, ja niin ne tekee ihan ammattilaisetkin, että jos ne on 3-4 snookeria perässä, niin kyllä ne yleensä luovuttaa. Tässä tulee jossain kohtaa, muistaakseni 3. erässä tulee vähän semmoinen tilanne, että mäkin siinä tajan olla 3 snookeria perässä, tai no, enpä kerro nyt sen enempää vielä, mutta no joo, mennään siihen sitten, kun se on ajankohtaista. Tämä nyt on vähän tällaista pallon pyörittelyä tässä aina lopussa, jos kaveri päättää jatkaa vielä snookereiden takaa. Ei se sitä tarkoita, on totta kai voi voittaa vielä snookereittenkin takaa, mutta tietysti siinä pitää järki pitää päässä, että milloin kannattaa ja milloin ei. Ja sitten sanotaan tässä välissä, tulee keskiviikkona, niin tulee laapotti menee vähän puuliakin pelaamaan, eli meillä on liikan, no nyt Jussi luovuttikin, kun mä tein ton viimeisen punaisen. Ja keskiviikkona tai torstaina ehkä tulee sitten se varsinainen video, mutta jos ei siellä rupea kukaan kimpoilemaan, niin kuvataan, eli meillä on liika, kasiliikan tommonen, alkaa olla loppumatseja, taitaa olla jo niin kuin rahoille pääsy matseja, eli täytyy mennä vähän jeesaa sinne, mä en hirveästi sitä ole pelannut, mutta täytyy nyt mennä vähän jeesaamaan, että päästäisiin rahoille, ja niin koitetaan, jos saadaan sieltä vähän kuvattua videoa, niin katsotaan, miten se puuli onnistuu, en tiedä, en ole 1,5 vuoteen käynyt pelaamaan. Nyt tulee tämä aloituslyönti, mä varmaan teen näistä jutuista vähän jossain vaiheessa videoa, ja niin kuin toi nyt meni ihan vituiksi toi aloituslyönti, mutta tossa tulee seuraava, muistaakseni 3. erässä, ei kun 4. erässä, niin uudestaan mun aloitus, niin sit se onnistuu silleen oppikirjamaisesti, niin selitetään siitä vähän enemmän. Mutta tuossa nyt voi sanoa, siinä oli hyvä lyönti Jussilta yli keskelle. Sen verran voi aloituslyönnistä sanoa, että sellainen normaali ammattilaisaloitus kautta hyvän pelaajan aloitus on. Lyödään kovalla sivukierteellä tuohon pakan alimmaiseen palloon, jolloin pallo tulee, kivi tulee täältä päätyvalli, sivuvalli, ja menee tuonne vihreän päätyvallin luokse, ja sen vihreän taakse johkuu linjaa, niin silloin se on yleensä hyvä lyönti. Mutta tosissaan voidaan esimerkiksi tuosta aloituslyönnistä ja vähän muista erilaisista lyönneistä ja muusta, niin tehdään vielä tuossa kesällä videoa, että katsotaan niitä vielä. Katsotaan, jos saadaan tässä jotain vähän lyöntivalintoja ehkä vähän sitten seliteltyä. No tässä on esimerkiksi, nyt kun mä lähden lyömään tätä sinistä, niin siinä on hirveän laiha leikkuu keskelle, ja pakka on ihan kasassa vielä, eli siellä ei ole irtonaisia punaisia, niin mä yritän nyt hajottaa tuota pakkaa tuolla kivellä, eli mä lyön kovan yläkierteisen, sivukierteen, yläsivukierteisen lyönnin, tuolta yritän kahdesta vallista noin ja tuolta. Valitettavasti se ei osunut siihen pakkaa. Ja toi on toi sivu kovan, varsinkin kovan reilun sivukierteen lyömiin, niin se on äärimmäisen vaikeeta.
Ja se, mikä siitä tekee vaikean, ei se lyöminen tietenkään itsessään, mutta se, että sä pystyt arvioimaan sen, että ensinnäkin kuinka paljon se kivi lähtee sivuun siitä, kun sä lyöt kiven sivuun, niin se voima, mikä tulee siihen kiveen, niin se heittää sitä ensin sivuttain. No siinä oli taas oikein loistolyönti. Ja sitten toinen on se asia, että kuinka paljon se kierre sitten siellä pöydällä puree siihen verkkaan, eli tuohon kankaaseen ennen kuin se osuu. Eli sivukierteiden lyömiin on todella, todella vaikeaa ja vaativaa, mutta toisaalta se on sitten, kun sen opettelee ja osaa, niin se on myöskin erittäin hyödyllistä. Ja tässähän meillä ei ole Jussinkaan sovittiin, että ei otettu mitään rahapanosta, eli ei tule pelattua mitään semmoista ihan kisapeliä tässä, että mullakin on monta paikkaa, mihin mä hyökkään, mihin mä en ehkä välttämättä normaalisti kisapelissä hyökkäisi, eli tämä nyt on vähän semmoista, kyllä me pelattiin totta kai ihan tosissaan ja silleen verenmaku suussa, mutta on se on aina kun pelataan ilman panosta, niin totta kai se ei ole ihan sama asia. Mutta sitten taas toisaalta onhan se vähän rennompaakin sit, että voi tulla ehkä onnistumisiakin. Nyt pani aika pahaa paikkaa, mulle ei näy kuin yksi punainen sieltä, eli nyt yritetään niin sanotusti crossina lyödä safetyä, eli lyödään tälle täältä katsottuna oikealle puolelle ja niin, että se punainen tulee, crossi tarkoittaa niin kuin poikittain tuolta toiselle puolelle pöytää ja kivi tulee sitten päätyvallista tuonne toiseen päähän. Tämä oli ihan ok lyönti, vähän meinas käydä hassusti ja mennä pallo tuonne pussin eteen. Ja Jussi tässä tietysti vähän rankaseekin, lyö tosi hyvän pitkän tuolta läheltä vallia vielä. Ja nyt on vielä erikoiseksi tavallaan tämän tekee tämän tilanteen se, että nyt kun ei pelata rahasta, niin pelataan ihan ilman tasotuksia, eli ihan nollista lähdetään. Eli meillä on aina kisoissa, liigapeleissä ja rahapeleissä, niin meillä on aina tasotukset käytössä, eli siinä mielessä vähän erikoinen tilanne. Itsekin tottunut aina niillä tasoituksilla pelaamaan, niin. Mutta näin. Jussi on sen verran hyvä pelaaja, että senkaan pystyy tällä viisiin tasoista pelata, eli Jussi laittoi ihan hyvin tänään kampoihin ja saattoi voittaakin, en halua teille paljastaa vielä, mutta näin joo. Eli normaalisti mä antaisin Jussille taitaa olla 20 pistettä eteen per erä. Tänään annettiin vähän eteen, kun oli vähän rapulasheikkiä päällä, mutta tässä lyö tiukalla alapallolla sellainen pehmeä lyönti ja yritettiin tuonne mustan päälle sivuvallista. Ei valitettavasti onnistunut, jäi toi punainen tohon. Eli se on tuommoisessa alakierrätyslyönnissäkin, niin tässä on oikeastaan snookerissa, niin melkein kaikissa lyönneissä, niin silläkin on hirveän merkitystä, kuinka kovaa tai hiljaa se lyöt, eli se kaikki vaikuttaa tuohon pallon kulkemiseen. Tuossa sattu menee aika hyvin yli gepardiin niin sanotusti. Vähän puras kivi liikaa, eli tuli vähän liian lähelle taas vallia, tässä jäi tosi vaikea hyökkäyspaikka. Mutta toikin oli vähän tommonen, sanotaan shot to nothing lyönniksi tietyllä tavalla. Okei, toi ei ole ihan perusmalli siitä, se yleensä lyödään tuolta pikkuväripäädystä, mutta shot to nothing periaatteessa tarkoittaa sitä, että sä yrität vaikeaa palloa, mutta semmosella
miten mä sen selitän, että sä kuitenkin olet tietoinen siitä, että jos ei nyt mene, niin sä pääset kuitenkin turvaa sen kivenkaan. Eli tämä on myöskin, snookeri on hirveästi tietyllä tavalla semmoista. Moni on kysynyt esimerkiksi multa, että tavallaan, et mitä mä ajattelen, kun mä pelaan ja niin edelleen. Niin yksi, mitä mä ajattelen hirveästi, niin mä ajattelen prosentteja, eli semmoisia juttuja, että kannattaako johonkin palloon hyökätä, että kuinka, ensinnäkin, että kuinka iso prosentuaalinen mahdollisuus mulla on pussittaa se pallo. Ja sen jälkeen mä lasken myöskin sitä prosentuaalista osuutta siinä, että kuinka hyvä ja iso se palkinto on, minkä mä siitä saan, plus sit sitä riskiä, että jos ei se menekään, niin kuinka hyvä paikka siitä jää kaverille. Mun mielestä se, en mä tietenkään laske sille joka ikis lyöntiin, että no nyt on 17% ja niin en, mutta kyllä se tapahtuu hyvinkin nopeasti tuolla pääkopassa, se laskeminen ja se miettiminen siihen, että onko se viksuu vai ei. Ja totta kai silläkin on vähän merkitystä, että minkä tasoinen kaveri siellä on vastas, että jos siellä on hyvä pelaaja vastas, joka pystyy paukuttaa isoja breikkejä, niin totta kai silloin pitää vähän miettiä, että onko järkevää vai ei. Tässä on taas Jussil vähän tämmöinen shot to nothing-lyönti, eli tarkoittaa just, se yrittää tuosta kyylä lyödä tuota punaista, ja tietää, että kivi tulee täältä joko yhdestä tai kahdesta vallista juuri näin turvaan, jolloin vaikka se ei mene, niin no okei, nyt sinne jää kyllä paikka, näille ei aina voi mitään, mutta noin niin kuin teoreettisesti niin löi semmoista lyöntiä, joka ei ollut kauhean vaarallinen. Tossa mä löin tommosen niin sanotun drag shotin, joka tarkoittaa sitä, että lyödään pallon alas, tosi kova alakierre, mutta lyödään niin, että halutaan, että se ikään kuin kuitenkin sitten siellä ihan loppu, se tommosessa pitkässä lyönnissä varsinkin, niin se siellä lopussa sitten jarruttaa, tai siinä alussa tavallaan jarruttaa niin paljon, että siellä lopussa sitten siinä ei ole kovaa vauhtia siinä kivessä enää. Ja miksi näin tehdään, on se, että saadaan tuossakin puolet matkasta, niin saadaan sitten kiveä liikkumaan vähän nopeammin siellä pöydällä, koska nyt kun on kysymys verasta, joka on snookeripöydässä, niin siinä on nukka, joka on tänne alaspäin, aina harjataan, ja silloin kun lyödään tuommoisia 3 metrin lyöntejä, niin ei kannata kauhean hiljaa lyödä, koska niissä on aina se vaara, että se pallo pikkusen, se nukka vähän kääntää sitä palloa. Niin silloin tuollainen dragshotti on hyvä, koska puolet siitä matkasta se kulkee ikään kuin kovaa se pallo, mutta sitten sen jälkeen kun se jarruttaa siinä matkalla, niin sitten se ei enää siinä loppuvaiheessa kuljekaan niin kovaa. Toivottavasti sain nyt tämän selitettyä helvetin epäselvästi. Mutta tämä on vähän tällaista, tämä selittäminen. No nyt siellä Laapotti havaitsi jonkun sortin kyydin. Kyydit on aika hemmetin vaikeita snookerissa. Totta kai silloin, kun ne on lähestulkoon pilleen, niin kyllä ne tietysti on tai silleen ok. Ja silloin, kun on etäisyyttä toiseen punaiseen vähemmän matkaa, niin ne on ihan ok. Mutta kyllä ne vaikeita on, että jos tuommoiseen normaali biljardiin verrataan, niin ne on kymmeniä kertoja vaikeampia. Marginaalit on niin paljon pienempiä. Nyt tässä muistaakseni tulee ihan hyvä breikkikin. Mä en tiedä, onko mä tehnyt jo jonkun verran. Mitähän mä oon tosta? Ei se vielä tullut. Hetkinen, hetkinen. Siellä on nyt, vitsi, kun tää on vähän huono tää kuva, tai se paskaset lasitkin vielä, ne ei oikein näe. Joo, tuossa on 2 punaista, 3 punaista.
Eli pöydällä on, joo, nyt tuleekin, nyt näette ehkä laapottia parhaimmillaan, eli nyt on pöydällä, kun on 6 punaista ja väripallo, niin nyt siellä on maksimi, mitä voi tehdä, niin on 75 pistettä. Ja nyt näette tosissaan, ehkä minkälainen laapotti on sitten parhaimmillaan, eli tässä voidaan vähän katsoa ja arvioida näitä vähän näitä lyöntivalikoimia ja päällevetoja, että mitä. Tässä jäi jo vähän, tämä ensimmäinen jäi vähän huonosti. Pinkkiä voisi lyödä keskelle, mutta siinä on vähän iso leikku, ei oikein saa punaiselle kunnolla. Ja tässä on niin kuin väärän puolen leikku, mä en halua pelata tälle punaiselle, mikä on täällä päädyssä, niin mä lyön yläsivukierteellä tuon lyönnin kahdesta vallista ja se kyllä tulikin ihan nappiin sitten, se oli, tää oli millilleen. Siinä missä piti. Ja se on yleensä, kun tämmöiseen paikkaan snookerissa pääsee, niin hyvä pelaaja osaa kyllä sitten tehdäkin. On tässä vähän haasteitakin ja näin, mutta ja nyt tulee pikkusen huono päälleveto muistaakseni. Joo, eli tossa oli tarkoitus kiertää tuolta alapuolelta ja tuonne sivuvalliin, niin mä olisin lyönyt keskelle ton seuraavan punaisen. Ja tällä mä tein tän itselleen tosi vaikeaksi, koska nyt on 2 vallipunasta, mutta onneksi tuo nyt sattui jäämään toi yksi NS-varapallo vielä ja päästään vielä breikkiä jatkamaan. Ja, no tässäkin vähän liukastelee, toi kivi tulee liian pitkälle. Jää aivan saatanan vaikea lyönti. Tää on äärimmäisen vaikea lyönti. Mut se onnistuu aivan täydellisesti ja saan vielä, tai mulle jää siihen vielä vaikea paikka, mutta kuitenkin jatkomahdollisuus. Tuossa käy osittain vähän tuurikin, eli mulla oli tarkoitus lyödä tuosta mustan yläpuolelta se tuolla alakierretyllä lyönnillä niin, että se olisi täältä sivuvallista pompannut mustan päälle, mutta tuossa oli se, kun mä lähdin sitä lyömään, mä tiesin jo, että siinä on pieni mahdollisuus olemassa, että se osuu mustaan ja siinä käy juuri näin, mutta hyvin kävi, kun ei mennyt pussiin. Nyt jos joku siellä katsoo, miksi mä tein näin ja jätin näin ison leikkuun tälle punaiselle, on se, että nyt mun ei tarvi, kun se on vallis kiinni, niin mun ei tarvi lyödä kovaa, niin mä saan ton kiven nousemaan tuolta. Eli moni ajattelee tommosessakin paikassa, että mitä pillimmäksi se jättää sinne kulmaan sen pallon, niin sitä parempi. Mutta se ei todellakaan ole näin, koska sä et niinku hyödy siinä mitään, että sä teet sen yhden pisteen sillä. Vähän niin kuin nyt tässä jäi. Eli nyt jäi ihan pilliksi. Tämä on äärimmäisen vaikea. Kyllä tästä punaisen pystyy pussittamaan, mutta sitten seuraava onkin äärimmäisen jo vaikea, koska nyt niin kuin tulette huomaamaan, niin mä en kiveä kauheasti saa irti tuolta vallista. Eli se muljuaa ja nielee tuonne valliin sitä kiinni. Ja just ton takia niin yleensä on hyvä jättää vähän leikkuuta. On se lyönti melkein mikä tahansa, mutta silloin tietysti varsinkin, jos ne on tuo vallin vieressä. Nyt tulee hyvä lyönti tällainen Stun and Run nimeltään, eli lyödään reippaasti, lyödään tuohon riippuen vähän etäisyydestä ja siitä kuinka kovaa lyödään, mutta periaatteessa lyödään aika tonne keskelle palloa niin, että lyödään aika kovaa. Tästä tulee saman tyylinen lyönti. Lyödään aika kovaa, mutta kun se lyödään sinne keskelle palloa tai vähän alle ehkä, jos jossain tapauksessa vähän ylöskin, niin se ikään kuin siitä osumasta siihen kohdepalloon, niin vähän kuolee se vauhti siitä, jolloin se menee hetken matkaa eteenpäin se pallo. Eli vaikka lyödään kovaa, niin se ei silti niin kuin matkusta se kivi metrejä, vaan joitain kymmeniä senttejä. Tässä käy vähän huono, vähän lipeä toi kivi ja vielä väärälle puolelle, eli nyt on leikkuu tonne
tonne oven suuntaa, kun pitäisi olla tänne pinkin suuntaa, mutta ei siinä auta itkumarkkinoilla. Saadaan vielä pussitettyä, tuu. Ja nyt jäikin sit ihan taas super vaikea. Tästä tulee ja tän voi lyö monelle eri tavalla, mutta mä lyön tän sillä, just sillä drag shotilla, mistä olikin puhetta. Eli alas palloa ja niin, että se liikkuu vähän aikaa tolleen reippaasti ja sitten se purasee se alakierre, niin se ottaa siitä suurimman voiman pois. Tässä on 63 pistettä nyt tehtynä ja siinä on 70 pisteen clearance, mutta tietysti Laapotilhan ei tietysti pää tätä kestää, eli se pitää sitten ryssiä, mutta tälleen niin kuin rapulapäiväksi niin täytyy sanoa, että tuommoinen 63 breikki on aika kova. Olen tyytyväinen. Ja sen lisäksi, kun oli kuitenkin tosi vaikeat paikkoja, oli vallipalloja ja kaikkea muuta paskaa, niin olen erittäin tyytyväinen. Ja tähän asti tämä peli kulkikin ihan kivasti. Nyt se alkaa vähän tökkimään ja tekisi mieli vähän leikellä videoa, mutta niin kuin minä tuossa aikaisemmin sanoin, niin en minä nyt näitä rupea leikkelemään, että ne, jotka haluaa katsoa, niin kattokaa, ja ne, jotka ei halua, niin ei tarvitse katsoa. En minä tätä snookeria kellekään pakota, ja enkä mä muutenkaan, en mä näitä snookerivideoita nyt rupea tässä työkseni tekemään, mutta aina silloin tällöin, ja tämä on kuitenkin niin iso osa meikäläistä, niin mun mielestä näilläkin on oma aikansa ja paikkansa. Ja plus sitten tietysti tällaisiin hetkinä, kun on vähän perse auki, niin näin on tietysti sikäli hyvä tehdä, koska tämä ei maksa mitään. Niin. Mutta joo, näin. Nyt peli on 2-0, eli Jussi tarvis periaatteessa kolme erävoittoa nyt putkeen. Ja mainostetaan tässä nyt samalla vielä vähän, eli tämä meidän Lahtisnookeri on yksityinen sali. Ja tänne pääsee, jos on kiinnostusta, niin pääsee mukaan. Se tietysti maksaa vähän sen, mutta niinhän kaikki harrastaminen maksaa. Ja ainakin Facebookin kautta saa yhteyden, eli pääsee myöskin tutustumaan, ei tarvi heti maksaa eikä päättää, että kyllä siellä saa tulla käymään ja joku tulee näyttää paikkoja, pääsee vähän kokeilemaan sitä lyömistäkin, jos haluaa. Eli rohkeasti vaan mukaan, tässä ei oikeasti mitään pelättävää, eli se... Kaikki tiedät. Meillä on ihan älyttömän hyvä sakki tuolla ja kukaan ei tuomitse eikä niinku kato kieroa, jos et osaa pelata. Eli niin kuin sanottu, tämä on ihan älyttömän vaikea laji ja suurin osa harrastajistakin on vielä hyvin lasten kengissä, eli ei niinku Ei tarvi sitä pelätä, että tulee tonne, niin kaikki on jotain ammattilaisia. Ei todellakaan. Eli sinne vaan ja opetusta saa alkuun ihan varmasti ja myöhemmästi vaiheessa tietenkin. Tietysti silleen järkevissä määrin, eli miten pystyy ja miten sovitaan. Ja kyllä sitten saa, kyllä mä... Annan, jos haluaa oikein sitten semmoista oikein kunnon opetusta ja vaikka kerta viikkoa ja vähän pitempiä sessioita ja muita, niin kyllä sitä saa sitten
rahaakin vastaan, pientä korvausta vastaan saa oikein semmoista yksityisopetusta, mutta semmoista perusneuvomista ja semmoista, niin se kuuluu hintaan ja pitää vaan uskaltaa kysyä ja pyytää sitä opettamista. Ihan varmasti löytyy aina. Tässä on Jussi vähän pientä kiimaa päälle, sillä rupesi vähän pussiin menee pallot paremmin. Ja mä en tässä kauheasti nyt rupea edes ulkoa näitä muistelee, että mitkä nämä pistetilanteet ja muut oli. Toivottavasti ne kuuluu siellä taustalla aina välillä, kun mä niitä heittelen. Tämäkin on ihan mielenkiintoinen kokemus, tämä äänittäminen tähän päälle. Mä en ole tätä aikaisemmin kokeillut. En tiedä, saa nähdä minkälainen saatanan sekasotku tästä tulee. Mutta näillä mennään. Nämä nyt on muutenkin nämä videot yhtä sekasotkuu. Tässä lyödään kovaa alakierrelyöntiä. Se, mikä tuommoisessa alakierren lyönnissä on hyvin tärkeää, niin on se saatto. Eli se, että se on ihan sama. Moni luulee, aloitteleva pelaaja, että se on siitä, että kuinka kovaa sä lyöt. Se ei ole siitä. Totta kai sillä voimallakin on merkitystä, mutta puhutaan Q-powerista. Ja Q-poweri nimenomaan tulee siitä, että kun sä lyöt sitä läpi sitä lyöntiä. Eli tarkoittaa sitä, että toi keppi menee ikään kuin siitä pallosta läpi ja jatkaa matkaa sen, kun se kontakti tulee siihen kiveen ja tippii, niin se keppi silti jatkaa matkaansa semmoisen 20, ehkä 30 senttimetriäkin jossain tilanteessa sen osuman jälkeen, niin silloin siihen tulee sitä voimaa siihen kiveen, ja silloin pystyy tuommoisia jalakierrelyöntejä lyömään, kun mä tuossa äsken löin. Erittäin vaikea sekin, tuntuu, että jotkut ei opi sitä oikein ikinä. Että ja sen takia, jos olette, ne ketä on vähänkin Eurosportilta seurannut, puhutaan niin Robertsonista ja Judd Trumpista ja näistä, niin eihän ne mitään muskelimiehiä ole, mutta niillä on niin hyvä tekniikka, että sen takia ne pystyy loihtimaan sitä Q-poweria ihan hirveitä määriä. Toki ne lyö kovaakin, joo, ei se voimakkuus tai oikeastaan se kiihtyvyys tekee myöskin, kyllä sitäkin tarvii olla, mutta se tekniikka pitää olla kasassa, eli jos sä lyöt niin, että sä lyöt täysiin niin paljon kuin lähtee, ja se kepin pää pysähtyy siihen, missä sulla on kivi, niin siihen ei tule alakierrettä yhtään. Siitä tulee käytännössä ihan stoppari. Ja siis stoppari tarkoittaa sitä, että se pallo, kivi pysähtyy siihen kontaktipalloon. Nyt tää helvetin räpeltämiin alko. Nyt taas tuntuu, että ei saa palloa sisään, kun meni, vaikka meni niin hyvin toi alku, mutta tää on jännä lajia välillä, että se on ihan sama kuinka hyvä oot, niin välillä kun se tökkii, niin se tökkii ja siitä ei meinaa tulla mitään ja välillä se taas luistaa kuunnelmaa, että se on kyllä kumma juttu. Et kyllä tämä vähän sellainen laji on, varsinkin jos kilpaa pelaa ja muuta, niin kyllä tässä pitää henkisesti pitää olla ihan helvetin vahvaa, että niin kuin, mä olen nähnyt kymmeniä kertoja, kun jengi on lopettanut tämän pelaamisen, just sen, oi vittu taas menikin, mun kivi menee aika monta kertaa, niin lopettaa just sen takia, että ei vaan,
ei vaan polla kestä sitä kilpailemista eikä sitä, että tavallaan sit, jos ei kehity, niin se voi olla hermoin raastavaa välillä. Ja kun tässä on se selkeä sellainen käyrä tässä snookerissa, mä oon nähnyt sen niin monet kerrat ja on vaan niin, että jos nyt puhutaan tommosesta nuoresta miehestä tai naisesta, niin milloin tietysti se oppimiskyky on parempi kuin tällaiselle yli nelikymppisellä, niin semmoinen nuor kaveri, jos on vähänkään lahjakas, niin vuodessa, kahdessa pystyy kehittymään huikeeta vauhtia semmoiselle normaali hyvälle pelaajatasolle. Mut sit se menee vaikeeksi on, ja sit siinä ei sillä oikeastaan iälläkään niin tekemistä sitten, mutta että semmoiselle yleensäkin semmoiselle hyvälle tasolle pystyy kehittymään vuodessa kahdessa, mutta sen jälkeen se työ alkaa ja sen jälkeen se kehittyminen on sit hidasta ja vaikeaa ja sen takia moni sen ehkä lopettaakin sit jossain vaiheessa ja toteaa, että ei ole mun juttu, eli mut lähinnä miksi mä otin noin nuoret siihen sille esimerkiksi, niin niissä se vaan vielä näkee ehkä selkeämmin, koska se kehitys on niin paljon nopeampaa. Mut valitettavasti vieläkään ei esimerkiksi Suomesta ole yhkään nuor päässyt ammattilaiskehiin niin sanotusti ja pääseekö koskaan, en tiedä, tai koskaan ja koskaan, mutta lähinnä nyt ainakin puhun tässä omasta eliniästä, että en tiedä, tulenko sitä koskaan näkemään. Muutama lahjakas kundi on ja näin, mutta valitettavasti, niin ehkä en tiedä, onko heilläkään sit niin paljon paloa että sinne pääsee, mutta saa nähdä. Toivotaan, kyllä musta olisi kiva nähdä suomalaista verta tuolla isoilla areenoilla, mutta se, ja sitten meillä on tämä Robin Hullihan meillä tietysti on, joka on siellä aikoinaan pelannutkin, mutta jos nyt olen hänen puheet oikein tulkinnut, niin ei sinne enää uudestaan lähde, vaikka saisikin kortin, millä pääsisi, niin eli ei luultavasti tulla häntäkään siellä enää näkemään. Itekin aikanaan lopetin, sääli, kyllä mä oon sitä hirveästi manannut jälkeenpäin, eli mä aloitin itse joskus 4-15-vuotiaan pelaamaan ja pelasin jonkun viitisen vuotta ja pääsin ihan hyvään alkuun siinä, mutta sit tuli kaikki noi hölmöilyt, kuvio ja muuta, niin silloin se valitettavasti jäi sitten ja ehkä kymmeneen vuoteen en käynyt pelaamassa ja sitten muutin tänne Lahteen, niin sen jälkeen on sit pelannut semmosen, mitähän tässä nyt tulee, joku 15 vuotta tai jotain sinne päin, en osaa ihan tarkkaa sanoa. Tässä yritetään laihaa keskelle, tää onnistui ihan vähän yritin tonne niin, että olisin päässyt sinistä lyömään keskelle. Ei tullut ihan kohdalle. Nyt näette tämmösen taktisen ratkaisun tässä, eli mä lyön hiljaa vaan tohon väripalloon sen kiinni ja teen tällä viisiin kaverille snookerin siinä. Eli snookerissa on se ero, iso ero puuliin. Eli nyt kun mä puhun puulista, niin ne jotka ei tiedä, niin puhutaan siis kasipallosta ja tämmöisestä normaali biljardilajista, jota nyt nähdään tuolla kuppiloissa ja noissa. Niin iso ero on se, että snookerissa ei tarvi osua valliin, kun sitten taas näissä kasipalloissa ja näissä, niin niissä pitää aina osua sinne valliin. Eli snookerissa on tämä mahdollista, että tehdään näin, että lyödään vaan hiljaa väripalloa kiinni. Ja nyt Jussin pitää osua punaiseen palloon.
epäonnistui ensimmäisessä yrityksessä, osui mustaan, eli nyt kun se osuu mustaan, niin se on 7 pisteen arvoinen virhe. Ja snookerissa on niin sanottu missisääntö, eli silloin kun sä teet virheen, hyvä, että käydäänkin läpi tämä. Eli snookerissa kun tekee virheen, aina kun tekee virheen, niin on eri valintoja, eli on vähintään vastustaja voi A laittaa sut uudestaan lyömään sieltä samasta paikasta, niin kuin nyt mä teen. B on se, että mä voin itse jatkaa siitä, mihin se kivi jää, eli ei mitään käsipalloa, mutta se jatkuu siitä, mihin se jää. Tai C, mä voin laittaa sen vastustajan jatkaa siitä, mihinkä se kivi jää. Eli nämä 3 vaihtoehtoa on aina virheen jälkeen valittavissa. Ja sitten 4. vaihtoehto on tämä free ball, joka tulikin tuossa aikaisemmin, mutta se ei ole todellakaan jokaisen virheen jälkeen, vaan se on vaan ainoastaan silloin, kun kohdepallo jää piiloon. Ja normaalisti, jos pelataan niin sanotusti oikealla missisäännöllä, eli tällä millä ammattilaiset pelaa, niin periaatteessa saat laittaa sen niin usein sinne takaisin, kuin vaikka 50 kertaa sinne takaisin samaa paikkaa, jos haluat. Siinä on sellainen pistejuttu, milloin ei enää saa laittaa, mutta mä en nyt rupea sitä tässä selittää. Mutta periaatteessa niin monta kertaa kuin haluaa. Meillä on meidän kisoissa ja näissä meidän jutuissa niin on yleensä niin, että 3. kerralla, niin kuin Jussilla oli äsken 3. kerta tuossa, eli jos se olisi 3. kerralla vielä tehnyt virheen, niin sitten mun olisi pitänyt päättää, että joko mä itse jatkan tai hän jatkaa. Siitä, mihinkä se kivi jää. Ja tämä on just tämä juttu, mikä tässäkin safety-lyönnissä taas nähdään, eli tämä on se, mitä haetaan. Haetaan yleensä linjojen taakse, että joku väripallo peittää niitä palloja, ettei niitä pääse lyömään. Mutta se, mikä on vielä tietyllä tavalla tärkeämpää, niin on toi etäisyys. Eli silloin, kun saadaan toi 3,5 metriä siihen etäisyyttä ja mielellään vielä toi kivi eli valkoinen tonne johkuu päätyvalliin kiinni, niin sieltä on äärimmäisen vaikea jatkaa. Siinä oli taas tommonen vähän dragshotin tyylinen, eli siinä oli taas vähän etäisyyttä, niin mä en halunnut sitä ihan silleen lirrutella hissukseen, vaan halusin vähän tolleen reippaammin lyödä, mutta mä en kuitenkaan halunnut, että tää kivi nousee kauhean korkealle, koska halusin tota mustaa päästä lyömään. Tässä näkee nyt, minkä takia Jussi nosti ton mustan tonne pinkin pisteelle, eikä omalle pisteelle, on se, että sen oman pisteellä on punainen pallo, eli silloin pitää laittaa toiselle pisteelle, ja se miten se menee, niin on niin, että aina kun on, tossa mä teen vielä virheen restillä, tökkään keltaista, ja se menee niin siis, eli aina isoimmalle vapaalle pisteelle. Eli sanotaan nyt vaikka esimerkkinä, että mä lyön keltaisen pallon pussiin ja keltaisen pisteellä on joku muu pallo, eli se ei mahu sinne omalle pisteelle. Niin sit katsotaan mustasta lähtien kaikki pisteet ja ensimmäinen, mikä on sieltä isoimmasta lähtien, on vapaana, niin sinne laitetaan keltainen pallo. Ja sitten jos kaikki pisteet on varattuja, niin silloin se väripallo nousee oman pisteen tälle mustan puoleiselle niin kun puolelle sitä palloa. Miten mä selitän? No esimerkiksi nyt, jos olisi ollut musta niin, että olisi kaikki pisteet ollut varattu, niin musta olisi noussut tämän punaisen tänne alapuolelle, tänne missä on tämä kamera, niin samalle linjalle sen pisteen kanssa ja mahdollisimman lähelle tuota punaista palloa.
Eli tässä tulee nyt vähän se mitä mä puhuin tuossa aikaisemmin, niin tässä tulee se tilanne. Mä muistaakseni on Jussi kolme snookeria perässä tai jotain vastaavaa. Ja mä ehkä normaalisti, no en ehkä välttämättä tässä vaiheessa vielä luovuttaisi, mutta nyt mä halusin vähän teidänkin takia niin kun jatkaa vielä tätä erää sitten toinen, mä en muista mikä tässä nyt oli vielä tilanne, mutta joka tapauksessa joo, no joo, katsotaan vähän eteenpäin. Joo, täytyy yrittää muistaa. Tää on nyt vähän vaikea, kun mä en niitä pisteitä tosissaan tässä näin, niin mun on vähän vaikea selittää, mutta mä yritän tehdä parhaani. Elikkä joo, ei kun nyt mä muistankin suurin piirtein. Nyt taisi olla sellainen tilanne, että tää punainen pallo, mitä Jussi nyt lyö, niin se on eräpallo. Ja siis aina eräpalloksi sanotaan semmoista palloa, mikä ikään kuin katkaisee sen pisterajan, eli nyt mä tarvin snookereita. Ja olisiko niin ollut, että mä peräti tarvitsen kolme snookeria. Ja tästä tulee vielä mielenkiintoinen tästä erästä, että ei kannata missään nimessä laittaa lähetystä poikki, että kattokaa ihmeessä, tästä tulee vielä mielenkiintoista. Eli tässä vaiheessa, niin nyt periaatteessa ei kannata pussittaa palloja, jos mahdollista, mutta välillä, niin kuin nyt mä käyn kiitos katsomassa linjaa, vihreä on lähellä sinistä, niin mun kannattaa tässä melkein taktikoida niin, että mä lyön ton keltaisen pussin ja yritän sitten tehdä snookerin tuolla vihreällä. No joo, tämähän meneekin ihan vittu plärinäksi. Ja mä jään ite snookeriin tonne ruskeen taakse. Tää oli aivan hirvittävä lyönti. Mutta tästä pelastutaan vielä. Mutta se on tosissaan, jos siellä tulee sellaisia tilanteita, jos siellä joku ihmettelee, että mitä vittua se laapotti ei lyö niitä palloja pussiin, niin se johtuu just siitä, että silloin kun tarvitaan snookereita, niin silloin ei tietenkään pussiteta niitä palloja. Nyt tässä ollaan jo aika kinkkisessä paikassa. Normaalisti olisin ehkä jo tässä vaiheessa harkinnut luovuttamista, mutta halusin vielä jatkaa kuitenkin. Ja monta kertaa tässä tilanteessakin kannattaa vähän katsoa, miten nuo väripallot on tuolla. Muun muassa pinkki on niin hyvässä paikassa, kun se on tuolla viisi lähellä valliin, niin sinne on hyvä yrittää snookeriin, niin välillä voi jatkaa ja tässä näin, mä yritän tonne sinisen taakse tehdä snookeria tuolta yhdestä vallista ja tää onnistuukin aika hyvin. Toki suhteellisen helppo purkaa silloin, kun
yleensäkin kun snookereita tekee, niin aina parempi ikään kuin kauemmas noista laidoista saa sen kohdepallon. Silloin siihen on aina vaikeampi osua. Tossakin mä yritin taas tuonne pinkin taakse, mutta se osui liian paksuna ja vähän liian hiljaa, niin sen takia se jäi noin niin sanotusti lapaseen. Mut Jussi oli tässä aika huolimaton, se antoi mulle yhden virheen. Muistaakseni nyt tarvitaan kaksi vielä. Noi on yleensä semmosia vihoviimisiä juttuja, varsinkin kisoissa, eli tommosia ei vaan saisi tapahtua, mutta totta kai niitä aina välillä tapahtuu, ei sille minkään voikaan. Että nyt tulee muistaakseni hyvä lyönti tässä kohtaa. Joo. Tää onnistui aivan oppikirjamaisesti. Ja vaikka nyt ruskea meni lähelle valliin, mutta se oli hyvä toisaalta, kun se meni niin lähelle, niin siihen on vähän vaikeampi osua. Eli silloin, kun se on pallon verran irti tuolta vallista, niin siihen on kaikkein helpoin osua, koska silloinhan se ikään kuin se alue siellä moninkertaistuu, mihin sä voit lyödä, niin se aina osuu. Mutta silloin, kun se on tietysti ihan kiinni vallissa, niin se on vähän vaikeampi. Ja nyt kun siinä oli se Jussin oma virhe ja nyt mä sain tuossa tehtyä snookerin, niin jos mä nyt oikein muistan, niin tässä vaiheessa mä tarvin yhden snookerin enää. Ja tässä seuraavassa tilanteessa niin joutuu vähän ehkä kehasee itseäni, niin täytyy sanoa, että aika nerokkaan lyönnin teen, joka vielä onnistuu ihan täydellisesti. Pikkusen on riskialtis lyönti, mä kerron kohta minkä takia, mutta eli nyt on tarkoitus alakierteellä jättää toi kivi tohon aika lailla, missä ruskee oli, ja ruskee lyödä tänne toiseen päähän sinisen taakse piiloon, ja tää onnistui kyllä ihan täydellisesti. Mutta toki tässä on omat riskinsä tässä lyönnissä nyt, jos toi olisi jäänyt jostain syystä lyhyeksi toi lyönti, niin se olisi jäänyt toi ruskee keskelle tai kulmaa auki, mutta nyt se onnistui ja Jussi ei siihen osunut, eli nyt mä sain sen vielä sen viimeisenkin vaadittavan snookerin. Eli noinkin nopeasti se voi tietysti joskus sit aina pyörähtää toi homma. Et sanotaan, että semmonen järkevä määrä, milloin nyt ehkä voi vielä peliä jatkaa, niin on se kolme snookeria, mutta ei juuri sitten enää sen enempää. Tässä oli multa helvetin huono lyönti. Yritin tonne sinisen taakse piiloon, löin vähän paksuna, jolloin kivi jäi vähän lyhyeksi ja ruskea nousi vähän liikaa ja Jussi sai siitä ratkaistua sitten. Kyllä mä muistaakseni tässä, yritänköhän mä vieläkin, mutta nyt on taas se tilanne, että mä tarvin yhden snookerin. Ja tässä tulee ihan hyvä mahdollisuus. Nyt pitäisi saada vaan, kivi pitäisi saada tonne vallin viereen pinkin taakse, mutta se mikä tästä tekee hirveän vaikeen on tietysti, että mun pitäisi saada oikea voimakkuus tuohon siniseen, että se jäisi tänne linjalle. Nyt se oli vähän liian kova ja nousi sieltä nippanappa just näkyviin. Et siinä oli kyllä heti oli paikka tehdä. Toi on yleensä hyvä taktiikka siinä vaiheessa, kun tarvii snookeria ja niin kun
eli tässä tapauksessa Jussin puolelta, eli silloin kun on vähän palloa jäljellä, toinen tarvii, niin kuin tässä tapauksessa minä tarvin snookerin, silloin kannattaa vaan valutella niitä tuonne, yrittää hiljaa tuonne pusseihin niitä ja jättää, koska se on aina tosi vaikeeta, kun se jää tuolla viisiin se pallo. Ja tossa mie nyt sitten söhläänkin toi ja mennään seuraavaan erään. Ja nyt taitaa olla mun aloitus tässä seuraavassa erässä, ja nyt saadaan tehtyä semmoinen aloitus, kun suurin piirtein pitää tehdä, eli lyödään riippuen kummalta puolelta, mä tykkään aloittaa tuolta oikealta puolelta, täältä katsottuun vasemmalta puolelta, ja kova oikean puolen sivukierre lyödään siihen. Mä lyön ihan vähän alapalloa. Jotkut ammattilaiset, esimerkiksi Steve Henry, lyö vähän yläpalloa, mutta se on vähän riippuu pöydästä ja valleista ja kaikesta, että miten kannattaa se tehdä. Mutta tässä nyt tulee, ei nyt ihan täydellinen, mutta aika hyvä esimerkki, kuinka tämän kiven, tai kuinka tämä kivi pitää aloituksesta lyödä. Ja mahdollisimman lähelle tuonne päätyvalliin ja mielellään vielä, nyt jos tämä olisi jäänyt, sanotaan, että 10 senttiä lyhyemmäksi, että se olisi jäänyt tuon vihreän linjaan, niin se olisi ollut vielä parempi. Mutta kyllä tämä on semmoinen aloitus, kyllä tähän pitää tyytyväinen olla. Ja siis todellakin pitää olla. Ihan ammattilainenkin olisi. Jussi tekee hyvä safety lyö, niin siitä ohuena ja hyvä paino kivessä tulee sinne samaa paikkaa, missä hän oli itsekin. Ja muutenkin hyvä pallo on aika pulassa, siellä on suurin osa palloista on snookerissa. Nämä punaiset, mitkä näkyy, on vähän huonossa paikassa, eli mä en saa niistä kunnon palautuslyöntiin, ja sen takia me päätän lyödä sen näin tuonne pakkaan. Pakkaan ja lähelle kaikkia punaisia, niin silloin sieltä on äärimmäisen vaikea jatkaa. Noita yleensä sanotaan dead weight lyönneiksi, ja tarkoittaa sitä, että lyödään ikään kuin niin, että se kuolee, kun se osuu se kivi sinne, niin kuin nyt teki tuonne pakkaan, niin se on just sen kovunen se lyönti, että se just riittää, ja se ikään kuin jää lähelle kiinni niihin palloihin, niin silloin sieltä on älyttömän vaikea jatkaa. Tässä tulee, ja tässä nähdään vähän Q-poweria, eli nähdäänkin toi, moni voi tuosta vähän kelailla ja katsoa, niin toi mun kepin pää menee todella pitkälle tuon lyönnin jälkeen. Eli se ei todellakaan pysähdy siihen kiveen, vaan se menee ikään kuin läpi siitä kivestä se lyönti. Tässä oli ihan hyvä lyönti, olisi pitänyt 10 senttiä päästä pitemmälle, tämä jäi valitettavasti väärälle puolelle tämä leikkuu. Ja nyt kun musta ei ole tänne vasempaa reunapussia auki, niin tästä on äärimmäisen vaikea päästä hyviin asemiin. Ja mä yritänkin tässä lyödä niin, että mä yritän saada nyt osumaa tuohon mustaan niin, että musta menisi tuonne kulman eteen, mä pääsisin jatkaa, mutta Sekä että lyönti menee ohi, niin ei tule osumaan siihen mustaan, mikä nyt oli tietysti tuossa kohtaa hyväkin asia, kun se ei mennyt se punainen. Se oli vähän nyt enemmän tai vähemmän koko ajan. Vähän tuommoista, että ei oikein mennyt pallot säkkiin. Koko ajan vähän röpötti tuolla. Puhutaan haakeista. Elikkä noitten pussien, noin tuommoiset kulmapyöristykset, niin niitä sanotaan haageiksi. Älkää kysykö minkä takia.
En ainakaan muista. Tässä kohtaa rupesi jo vähän laapotille pukkaa pientä lihahikeä ja rapulahikeä ja alkoi olla jo taas vähän heikko happi, mutta kyllä se siitä. Ja Jussikin kyllä paransi vähän peliään koko ajan, että tässä oli aika hyvä lyönti. Valitettavasti nousi just sen verran, että joutuu restillä lyömään. Resti tekee aina vähän vaikeaksi nää. Olisi 5 senttiä jäänyt lyhyemmäksi, niin olisi ollut ihan täydellinen paikka. Muistaakseni tästä nyt saadaan pallo pussiin, mutta se nousee just vähän liikaa, että toi oikean puoliman punainen jää auki. Ja tässä jää juuri sellainen paikka, mitä yleensä vältellään viimeiseen asti snookerissa, eli puhutaan niin sanotusta takamaskilyönnistä. Eli tarkoittaa sitä, että siinä on palloja tuossa kiven ja lyöjän välissä, ja tämä on aivan vitun vaikea lyönti. Tuolta kun kurkottelee, ja yleensäkin se on, kun mitä enemmän lyödään pystystä, niin sitä alttiimpi se on sivukierteelle ja vahinkokierteelle. Ja silloin kun sä lyöt siihen vahingossakin vähänkin sivukierrettä, niin se lähtee ihan eri linjalle se kivi, mihinkä pitää. Plus se, että tuommoisesta takamaskista on äärimmäisen vaikea tähdätä, kun sä et näe siinä linjassa sitä toista palloa. Että sä joudut ikään kuin katsoa sen linjan vähän etukäteen ja luottaa siihen, että se on oikein. Siinä oli Jussilla aivan loistava lyönti, sai hyvän osuman noihin punaisiin. Nyt on saanut vähän reippaampi lyönti olla, eli nyt on taas etäisyys on liian pitkä mustaa, plus sitten liian lähellä vallia toi kivi. Eli kontrolli on taas vaikeaa. Tässä on tuo kiven kontrolli ja tuon position kontrolloiminen on äärimmäisen tärkeää. Ja se useimmiten erottaa jopa niin kuin hyvät pelaajat noista ammattilaisista. Eli kyllä nuo ammattilaiset on aivan törkeän hyviä siinä hommassa. Ja itsekin tietysti parhaimmillaan on, mutta kun ei pysty pelaamaan semmoista parasta tasoa kuin silloin tällöin. Tulee hyvin yksittäisiä lyöntejä Jussilta. Mutta tässäkin nähdään koko ajan seilaa toi kivi vähän missä sattuu, että joutuu niinku hirveästi tekemään tavallaan duunia sen eteen, että se breikki jatkuu. Ja yleensä tietysti yritetään pysytellä tuolla mustan ympäristössä ja sitä kautta saada sitä breikkiä rakennettua. Joskus
joutuu tuolla pikkuväripäästäkin käydä hakemaan vähän vauhtia, mutta taas tuli hyvä pitkä lyönti Jussilta. Olisi voinut tietysti nuo äänet mykistää, kun tekee tällaista hommaa, mutta toivotaan nyt, ettei tuo puhelin koko aikaa piipitetty. Taas oli Jussilta hyvä lyönti. Tulee koko ajan hyviä lyöntejä, mutta se tässä on vähän just ongelmaan, että koko ajan on vaikeita, helvetin vaikeita lyöntejä joutuu hakemaan. Nyt oli hyvä sikäli, että toi punainen nousi tuohon keskelle, eli nyt periaatteessa, jos Jussi saisi tämän keltaisen pussiin, niin sitten pääsisi taas positioon ja vähän kontrolliin tuossa tuon breikinkaan, mutta tietysti sitten se huono lyönti sieltä tulee, kun se vihdoin viimeisen kontrollin tuohon saisi. Niin se monta kertaa menee. Tämä nousee vähän liikaa. Mä yritin siniselle pelata tätä, että mä olisin saanut ton sinisen takas tuonne pisteelle, jolloin se helpottaa sitä breikin tekemistä, koska toi pinkki on huonossa paikassa ja näin, niin, mutta se nousi niin ylös tuohon, että mun oli pakko tehdä vaan tällainen taktinen siirto tähän. Ja tässä nyt sama juttu taas, eli kun ei osunut punaiseen palloon, tuli virhe, niin mä saan sen laittaa. Se on niin sanotusti foul and a miss, niin sen saa laittaa silloin takaisin. Nyt jos käy niin, että Jussi vaikka osuu punaiseen ja kivi menee vaikka pussiin, niin silloin se on vaan foul, eli silloin siitä jää se missi pois, eli silloin sitä ei voi laittaa takaisin. Vaan koska on tullut laillinen osuma punaiseen, niin vaikka siitä tulee virhe, jos kivi menee, niin silloin se lasketaan, että se on vaan pelkkä faul. Tuossa oli taas tuolla, en tiedä mikä apinanpieru mulla kävi, mutta yritin lyödä tuolla tosi kovaa sivukierrettä tuosta, että olisin saanut vähän pakkaa auki ja kiveä kierritettyä tuonne johonkin sinisen luokse kolmesta vallista, niin puraskin se sivukierre vahingossa siihen niin paljon, että meni koko punaisesta ohi ja osui mustaa, eli siitä Jussi sai taas 7 pisteen virheen. Ja toi on just se, mitä mä puhuin tuossa aikaisemmin. Sivukierteen lyöminen, varsinkin silloin kun lyödään tuommoista niin sanottua maksimisivukierrettä, niin se on äärimmäisen vaikea arvioida, koska se kivi lähtee ensin toiseen suuntaan ja sitten tulee toiseen suuntaan, niin sun pitää ensinnäkin tuntea se keppi ja sitten sun pitää tuntea se verka ja kaikki miten se toimii se on vaikeaa kyllä ja mitä pitempi etäisyys, niin sitä vaikeampaa aina. Mutta me voidaan minä vähän meinasin, että minä teen jonkunnäköisen semmoisen lainausmerkeissä opetusvideon vielä jossain kohtaa, niin voidaan noin sivukierteen ihmeellinen maailma käydä läpi sitten.
Tässä oli taas koko ajan, mä yritin pedata paikkaa tarkoitukseen just tähän, missä mä nyt olen. Eli mä saan sinisen pisteelle ja sitten mä pääsen hyvälle leikkuulle, että mä pääsen ottaa osumaa tuohon pakkaan. Eli nyt mä yritän nimenomaan osua ja hajottaa tuota pakkaa, mutta pikkusen tulee sivukierrettä liikaa ja vahingossa osuu tuohon mustaan. Mä näin sen kyllä, että se musta oli siinä vaarallisen lähellä siinä linjassa, mutta en osannut vaan oikealla tavalla arvioida sivukierteen määrää ja valitettavasti se osui siihen. Lyöntivuorohan ei tietysti katkenut siihen, mutta sen se teki, ettei jäänyt sitten enää paikkaa pussittaa. Ja tuossa oli sitten jo vähän tuollainen turhautunut paskalyönti, mistä nyt ei sitten tuurilla jäänyt Jussille mitään paikkaa. Siinä oli taas Jussilta ollaan niin sanottu dead weight lyönti, eli lyödään hiljaa niin, että se nippanappa riittää siihen. Ja se on aina, kun se jää näin lähelle kohdepalloa, niin se on aina vaikea paikka. Ja sanotaan, meille ei tule yhtään sellaista tilannetta tässä, mutta kerrotaan vielä sekin, eli katsotaan tämä ensin. Eli nyt mä tässä pähkäilen, että mistä mä saan hyvän safetyn tehtyä. Ja mähän voisin lyödä tätä palloa, mikä on tässä lähimpänä meikäläistä, mutta mä en halua, koska mä tiedän, että se jää pussin suulle ja enkä mä halua näitä palloja lyödä suoraan, koska mä en halua ottaa sitä riskiä, että Jussille jää paikka, niin sen takia mä päädyn tämmöiseen ikään kuin vähän passiiviseen safetyin, eli lyön hiljaa vaan tonne alapuolelle ja lähelle näitä punaisia, niin silloin siitä ei Jussille jää mitään. Se, että jos tulee niin sanottu touching ball tilanne, tarkoittaa siis sitä, että no vaikka nyt tässä näin, eli nyt kun jos kivi olisi kosketuksissa tuohon punaiseen palloon, eli ihan kiinni siinä, niin se on touching ball ja se tarkoittaa sitä, että se punainen, jossa se on kiinni, niin se lasketaan osumaksi. Mutta se ei saa siis liikkua, eli silloin pitää aina, tämä ei ole nyt touching ball tilanne, mutta jos olisi, niin mun pitäisi lyödä poispäin siitä punaisesta, jossa se on kiinni, ja se ei saa liikkua. Jos se liikkuu, niin se on virhe. Eli esimerkiksi puulissa, niin silloin kun on pallo kiinni toisessa pallossa, niin sähän saat lyödä sitä kyllä niin, että se lähtee eteenpäin. Et siitä tulee jopa niin kuin silloin kun se on kiinni, niin se saa olla jopa talkkari ihan laillisesti. Mutta snookeris näin ei saa tehdä. Ja tosissaan se lasketaan osumaksi, eli kun sä lyöt siitä poispäin, mikä pallo ei liiku, niin silti sun ei tarvi sit osua mihinkään palloon, eli se lasketaan ihan lailliseksi lyönniksi. Tässä olisi ollut tuo yksi punainen, olisi voinut hyökätä tuonne kulmaan, mutta en viittinyt, koska perse olisi ottanut tähän pöytään kiinni, mikä kuvaa tässä. Niin vähän hölmöstikin lähin sitten paljon vaikeampaa palloa tuossa yrittää, mutta niin kuin sanottu, niin tässä ei nyt ollut rahaa kiinni tässä hommassa, niin ei ollut ihan niin viimeisen päälle joka ikinen lyönti, että et sanotaan tiukois rahapeleissä tai kisapeleissä, niin monta paikkaa olisi ollut jo semmoista, että olisi ehkä miettinyt vähän pitempään ja tehnyt ehkä vähän turvallisempia ratkaisuja. No niin, nyt Jussi teki mulle tän, eli se löi hiljaa vaan ruskea se. Ja niin sanottu snookeritilanne. Ja nyt tästä pitikin puhua joo. Se mitä mä yritän tässä, mä yritän ihan tarkoituksella, ja tää itse asiassa onnistuu ihan täydellisesti, mutta eli tää on niin sanottu runaway shot. Eli tarkoittaa sitä, että lyödään kahdesta vallista snookerista niin, että se osuu juuri noin niin kuin se nyt osu.
ja kivi palautuu tuonne pikkuväripäähän. Tuossa kävi ihan helvetin huono tuuri, että toi kivi osui tuohon siniseen. Mutta toi on tosissaan toi runaway shot nimeltään, ja toi on yksi vaikeimpia lyöntejä, mitä siis sanotaan, että tuommoiselle peruspelaajalle, niin ei se nyt mahdoton lyönti ole, mutta kyllä se on äärimmäisen vaikea. Ja sitten se, että se on hirveän vaarallinen lyönti, ja se on tietysti se on hyvällekin pelaajalle vaarallinen lyönti, koska jos se onnistuu huonosti niin, että se osuu liian paksusti, monta kertaa siitä jää ihan aukinainen pöytä sitten vastustajalle. Mutta onnistuessaan niin se on kyllä upea lyönti. Monta kertaa näkee, kun jos ammattilaiset sitä yrittää, niin ne monta kertaa lyö tahallaan jopa niin, että ne lyö kerran tai kaksi siitä ohi, niin että ne saa mallattua sen kohan itselleen, että ne tietää, että ne saa oikeanlaisen osumaan. Eli ne ottaa mieluummin siitä 4 tai 8 virhepistettä ja saa sitten kolmannella hyvän osuman kuin se, että ottaa riskin. Ensimmäisellä osuu vaikka liian paksusti, jolloin siitä kaveri pääsee tekemään ison pötkön sitten. Se oli hyvä, että se onnistui mulla, vaikka se nyt osui siihen siniseen, mutta ikään kuin näitte ja ymmärsitte varmaan sen idean, mikä siinä lyönnissä on. Nyt en muista taas kyllä yhtään pistetilannetta tässä vaiheessa. Tässä Jussi muistaakseni johti jo kyllä, mutta katsotaas, joo, kyllä mä suurin piirtein tämän tilanteen muistankin. Tässä on taas hyvä esimerkki siitä, kuinka vaikea tuommoinen vallipallo on lyödä snookerissa. Toi näytti tosi hyvältä, näytti, että se menee, mutta kun ei, niin ei. Noi on kyllä, noi on saatanallisia lyöntejä. Ja sitten kun niissä on vielä se, että niitä ei oikein voi kovaa lyödä, ne ei taho kovalla voimalla mennä, niin silloin siinä monta kertaa käy noin, että sit se jää siihen kaverille. Nyt on jo aika jännä paikka, koska nyt oli muistaakseni pisteet alkoi olla jo Jussin puolella aika vahvasti. Ja vaikka tässä tavallaan kävi Jussille huono tuuri, mutta myöskin mä tiesin kyllä, mitä tässä tulee käymään. Ja Jussi lyökii tässä äärimmäisen hyvän lyönnin. Ja aika kusessa ollaan. Aivan hirveeseen paikkaan lyö meikäläisen. Ja nythän mun pitää osua sitten keltaiseen palloon, eli pienimpää palloa, mikä on pöydällä. Ja mä en tiedä, tuliko tuossa aikaisemmin sanottua vai ei, mutta eli siis väripallothan lyödään järjestyksessä sitten. Keltainen, vihreä, ruskea, sininen, pinkki, musta. Ja nyt on pakko osua keltaiseen. Ja tää on aivan hirveä paikka, koska pinkki blokkaa, musta blokkaa ja sininen blokkaa. Ja tässä joutuu kyllä läski vähän venyttelemään, että tosta pääsee. Ei kun ei tää ollutkaan vielä se, mutta kuitenkin jo hirveellä sivukierteellä ja pystykepillä joutuu lyömään. Ja aika kivastihan tuo onnistui, mutta ongelmana on vaan nyt se, että Jussi johtaa ja Jussi saa tästä aivan helvetin hyvän paikan. Eli Vähän ehkä huonoakin tuuria tietysti, että jäi noin, mutta ei sille tommosesta paikasta niin voi mitään. Se oli Jussilta hienosti tehty snookeri. Ja
nyt en kyllä valitettavasti muista yhtään. Olikohan niin, ei, kun, joo niin taisi ollakin, joo tämä vielä jatkuukin. Eli joo Jussil on tämä ruskea on muistaakseni eräpallo. Voittopallo. Ja sehän ei mennyt pussiin. Ja nythän tässä taas muistaakseni, tässä tulette näkemään kaiken näköistä sohimista tässä loppuerästä. Tämä on aika mielenkiintoinen tämä erä, miten tämä loppuu. Tuossa taas vähän ahneus iski, eli yritin liian kovaa lyödä sitä tonne, kun yritin päästä väkisin ton sinisen niskaan. Olisi pitänyt vähän varmemmin ottaa vaan. Mutta hirveä hillo käy. Aivan hirveä hillo käy, että jää tonne mustan taakse. Tässä on myöskin snookerissa on myöskin tuurilla on oma osansa ja elementtinsä tässä pelissä, eli tää oli Jussil tupea lyönti, erittäin hyvä tollain, taas tommonen deadweight tyylinen lyönti. Nyt mä yritän tosta saada sellaiselle pikkunäpäytyksellä valkosta tonne mustan taakse ja kiveä tonne toiseen päähän, mutta valitettavasti nyt tapahtuu niin sanottu kiksaus, eli se ei ole virhe, vaan se tarkoittaa siitä, että toi nahan pää luistaa tosta kivestä ja silloin se on englannissa miscue, eli se on niin kuin tommonen. Joo, en mä osaa sitä oikein sen paremmin selittää, mutta se ikään kuin luiskahtaa siitä kivestä. Tässä sai meikälään vieläkin vähän tämmöisen puolittaisen paikan, mutta nyt ei oikein enää peli luistanut tässä vaiheessa. Liian vaikeeta. Mutta ei se nyt oikein luistanut Jussillakaan, että tää oli vähän tämmöistä kilpaa ohi sutimista. Ja nyt kävi vuorostaan sit Jussilla vähän tuuri. Nyt mä yritän tässä ihan taktikoida, eli nyt kun tilanne on se, että mulla vaatii pisteet niin, että mä tarvin kaikki väripallot. Mä yritinkin ihan tarkoituksen lyödä niin, että osuisi tuohon mustaan, että toi musta tulisi ikään kuin peliin. Mutta se nyt vähän epäonnistui. Tai siis se onnistui periaatteessa kyllä, mutta mä olisin halunnut, että toi kivi olisi jäänyt tuonne sivuvalliin kiinni. Ja nyt käy taas hirveämmä ihan Jussilta. Nyt ollaan vielä hirveämmässä paikassa. Normaalisti pystyisi täältä mustan päädystä lyömään sivukierteellä osuman, mutta nyt kun toi pinkki on tuossa eessä, niin nyt ei pysty tekemään sitäkään. Ja kyllähän tämä tuska sen läheltä menee. Mutta niitä ei lasketa ja Jussi sai sitten taas 4 virhepistettä. Nyt en muista, tarvinko mä snookereit jo tässä vaiheessa vai oliko se niin, että Jussi tarvii vielä yhden pallon kuitenkin. Mutta se vielä onnistui nyt jotenkin söhlää tonkiin ja se tuli tohon. Tämä olisi ollut aivan upea tilanne, jos toi olisi jäänyt 2 senttimetriä lyhyemmäksi toi ruskea, niin mä olisin tästä saanut kivellä siirrettyä samalla sinistä tonne
tonne pussille päin ja tehtyä sillä viisiin helpomman tästä itselleen, mutta siihen jäi niin pien leikku, että vaikka niin kuin näette tosta, niin mä lyön ihan maksimi alakierrettä tonne, mutta silti mä en saa sitä osumaa tohon siniseen, joten se breikki taas tyrehtyy siihen. Ja tässä ei auta muuta kuin tehdä safety, eli tänne päätyy valliin vaan sinistä. Ja tässä meinaa vähän epäonnistuu, eli vähän turhankin lähelle tuonne pussiin menee. Vähän keskemmälle, että päätyvalliin olisi saanut tulla. Tämä on kyllä tässä tapahtuu kyllä hirveätä saatana sähläämistä puolin ja toisin. Nyt on taas hyvä esimerkki siitä, kun on 3,5 metriä matkaa tuohon. Ja pinkki on täällä samassa päädyssä, niin, ja mulla on iso leikkuu siinä, niin mä tässä vähän pähkäilen, kun mä en halua lyödä hiljaa sitä, koska siinä on hirveä vaara, että se menee ohi. Niin mä päädyn tässä semmoiseen banaaniyritykseen, eli mä lyön kovalla yläkierteellä niin, että mä saisin sen vauhin stopattua niin kuin mä saankin, mutta valitettavasti ei mene pussiin toi sininen. Ja se banaani tarkoittaa just sitä, että kun lyödään kovaa ja yläkierteellä, niin se pyörii se pallo semmoiseen suuntaan, että kun se osuu sen osuman jälkeen tuohon päätyvalliin, niin se kierre, niin kun, se siitä tulee vähän sellainen banaanin muotoinen siitä lyönnistä, koska se kierre niin kun, ikään kuin se, miten mä sen nyt selitän. No ehkä työ ymmärrätte. Mulla tulee tossa myöhemminkin semmonen vielä ihan lopussa sit, kun mie vähän pelleilen, niin siinä sen näkee ehkä paremmin sitten. Nyt ollaan taas snookerissa. Vittumainen paikka. Ei sillä helppo osuu, mutta jää niin helposti kaverille tosta. Sininen osuu noihin keskihaakeihin, jolloin se pompsahtaa tuohon johkuun keskelle pöytää. Ja tässä oli vielä tämä mun asento oli mielenkiintoinen, kun ei mennyt mahtuu, kun tuo pöytä on tuossa välissä. Niin. Mutta tästä vielä selvittiin ehjin nahoin hirveällä tuurilla osittain tietysti, että tuo musta jäi tuohon väliin. Tämä ei ole kyllä mitään kauhean kaunista peliä, mutta kun mä nyt päätin, että työ näette tämän kokonaan, niin työ näette, mihin viittit täältä nyt mun paskoi leikellä pois. No joo, tässä vielä Jussi antaa mahdollisuuden, eli jos mä saan kaikki 3 palloa pois pöydältä, niin mä voitan tämän. Mä tajuan tässä heti, että tämä linja on ihan paska. Toi on suoraan tuohon keskipussille, mutta kun ei jaksa enää pähkäällä, niin mä painan menemään. Ja mä ajattelin, että mä saan sen verran hiljaa lyötyä, että se ei jaksa. Ja jollain vitulla se vaan liruu ja liruu tonne. Ja nyt on hyvin erikoinen tilanne snookerissa. Eli tämä on niin sanottu haagimaski. Eli se on ton haakin, eli reunan takana piilossa. Ja hirveellä pystysivukierteellä pitää lyödä, että mä saan ohitettua ton kulman tosta. Ja ihan ok onnistukin. Totta kai tässä nyt Jussille jäi pussituspaikka, mutta... No, siinä saa vähän kamerakin näköä osumaan. No. Tässä mä yritän sellaista puolittaista hyökkäystä. Mä yritän tuonne mustan taakse tota kiveä ja samalla tota vauhtia niin, että mä saisin siitä, niin kuin tästä meinaakin, tämä on todella lähellä onnistuu, ettei se jää snookeriin. Mutta myöskin tuossa sitten sanotaan, että semmoinen 10% yritin myöskin yli keskelle
Samalla. Ja tästä tulee kyllä upea lyönti Jussilta. Ja tota, joo. Ja siinä oli se erä. Eli nyt tapahtuu se, että nyt mennään viimeiseen erään. Peli on 2-2. Tänään oli kyllä kokonaisuudessaan, niin ehkä tällaisen rapulapeliksi, niin täytyy sanoa, että olin ihan ajoittain tyytyväinenkin, mutta oli kyllä aika surkea takia, että tosta taisi käydä niin, että en tiedä tarkoituksella, mutta luultavasti vahingossa niin Jussi osui tuohon toisiksi ylimmäiseen palloon. Ja aika pienellä sivukierteellä, niin sen takia valkoinen kiersi ton sinisen tuolta toiselta puolelta ja meni tuonne pussiin. En ole ihan varma nyt, mitä Jussi siinä yritti, että oliko tuo vahinko vai tarkoituksellinen, mutta... Nyt tässä vähän tulee taas kiristettyä, nyt kun ollaan kontrassa, eli viimeisessä erässä, niin vähän tuli kiristettyä tahtiin, nyt tuli vähän paremmin taas pelattuukin välillä, mutta kyllähän tässä nyt taas tää heti tää, mä en muista lyönkö mä tän nyt mustan ohi jo, mutta ja eikö mä sitä vielä lyönyt ohi, mutta... Ja tässä taas ihan tarkoituksella, niin tuommoinen pien leikkuu jätetään siihen, niin ei tarvi niin kovaa lyödä sitten seuraavaa lyöntiä. Mutta tässä nyt tulee ihan anteeksi antamaton paskalyönti taas. Mut nyt suosittelen, tai no en suosittele. Kattokaa loppuun asti, että se on hyvää draamaa ja kaikkea tulossa vielä. Niin jos joku näin pitkälle on jaksanut katsoa, epäilen kyllä, mutta... on siellä... Tuhannesta katsojasta on ehkä yksi jaksanut loppuun asti. No niin, nyt on taas Jussilta tämä tämmönen helvetin takamaskitilanne, mihin ei saisi päätyä. Sen takia Jussi ei lähde tota palloa lyömääkään tosta, eli valitsee tämän toisen mahdollisuuden täällä, mikä ei ole juuri hirveästi sen parempi, koska joutuu noilla pitkillä vehkeillä ja välineillä sitä tuot lähteä lyömään. Mutta on parempi ratkaisu, ehdottomasti olen samaa mieltä siitä kyllä. Ja snookerissa on tosissaan, tässä ei tullut hirveästi käytettyä missään kohtaa, mutta on olemassa erilaisia apuvälineitä, eli on tuo perusresti. Sitten on olemassa tuommoinen spideri, joka on vähän semmoinen... kruunun muotoinen, eli se on tarkoitus just lyödä takamaskeista, se on semmoinen haarukka tai semmoinen korkea apuväline ja on kaikkea muutakin, on joutsenkaulaa ja kaiken maailman noita apuvälineitä sitten aina, jos niitä tarvii, mutta niitä aina yritetään viimeiseen asti välttää, koska ne tekee lyönnistä vaikeaa. Nyt tulee hyvä lyönti, eli nyt lyödään oikealla ylös sivukierteellä niin, että saadaan ja vähän voimaa tuohon, niin nyt saatiin erittäin onnistunut ja hyvä lyönti, jopa tuommoinen ammattilaismainen lyönti tuohon pakkaan ja pikkusen aina noissa tarvii tuuria tietenkin, niin sieltä sattuu nyt tällä kertaa vielä jäämään kivasti pallo auki.
Ja tämä on just sitä, mitä mä puhuin tuosta siitä pallon kontrolloimisesta ja siitä position pitämisestä ja siitä, niin on se, että hyvällä etäisyydellä pystyt pitämään ton kiven, että sanotaan, että semmoinen 25-50 senttimetriä aina kohdepallosta ja pienillä leikkuilla ja näin, niin silloin toi kiven hallinta ja sen breikin tekeminen on niin paljon helpompaa. Niin kuin näette, niin mulla on koko ajan, ehkä vähän on pitkät nuo etäiset, on tossa nyt semmoinen 50 senttimetriä matkaa, mutta se ei ole kuitenkaan, se on ihan ok. Nyt jäi vähän käteen, yritin nostaa tonne yläkierteelle tonne, aina tonne pinkin tasolle asti, että olisin vasempaa alakulmaa lyömään, mutta valitettavasti jäi lyhyeksi, mutta siellä on pien mahdollisuus vielä pakassa. Ja tässä pitää lyödäkin sellainen niin sanottu siirtolyönti nyt, ja mä en rupea tässä nyt selittää sen enempää, mutta mä näytän senkin sitten teille jossain tulevassa tuommoisessa opetusvideon tyylisessä jutussa, mitä se siirtolyönti tarkoittaa. Tässä on taas vähän vaikeampi päälleveto, joutuu vetämään yläsivukierteellä täältä sivuvalli, päätyvalli ja tänne, missä mä kävin äsken kurkkimassakin ja kepillä osoittelin, eli juuri tänne näin, niin päästään lyömään punaista keskelle. Tähän jäi valitettavasti taas vähän liian iso leikku, jolloin se sitten aina vähän vaikeuttaa. Ja tämä snookeri, kun on just semmoinen, että noi pussitukset, ne pitää olla justiinsa kohdallaan, että sinne ei niinku, se ei riitä, että sä lyöt vaan sinne päin. Totta kai siellä vähän varaa on, mutta ei siellä montaa senttiä tai milliä ole varaa lyödä siitä pussista ohi, että se sylkee sen pallon ulos. Niin kuin näette, ehkä taustalla laapotti siellä pikkusen joutuu hikeä pyyhkiin ja on vähän rapulaa vieläkin, mutta toi on kyllä hyvä toisaalta, jos jaksaa pikku darras lähteä vähän pelailemaan ja muuta, niin se panee kyllä vähän aineenvaihdunnan toimimaan, niin sitten kyllä se yleensä sit se olokin paranee sen jälkeen aika kummasti. Mutta ei silleen sanota, että seuraavan päivän darras. Nyt jos olisi pitänyt viime sunnuntaina lähteä pelaamaan, niin ei olisi tullut kyllä hevosen persettä. Että. Nyt nähdään taas vähän tämmöinen, sanoisinko, klassinen laiskuustilanne, eli kun ei oikein yletä ja pitää keppiä tälleen huonosti täältä ihan päästä kiinni, niin silloin lopputuloskin on tän näköinen. Eli nyt taas olisi pitänyt vaan hakea jatkopätkä tuohon keppiin, ja jolloin olisi saanut niin kuin normaalin kunnollisen lyönnin tuohon. Ja taas tullaan siihen, että luultavasti siis jos olisi ollut rahapeli tai kisapeli tai joku, niin olisinkin hakenut, mutta hyvähän näitä on selitellä tässä. Tämä oli erinomainen lyönti Jussilta. Tuossa olisi voinut ihan helposti lyödä vaan tuolle mustalle päälleveno, mutta Jussi halusi saada osuman noihin punaisiin, että saa niitä vähän levälleen tuohon. Tämä sitten sen sijaan ei taas ollut kauhean hyvä lyönti, mutta
tapahtuuhan näitä. Siinä on selkeästi vähän kyytiä kyttäillään. Nämä on jo tämmöisestä kulmasta, kun sä et pääse suoraan sitä kyytiä lyömään, niin nämä on jo äärimmäisen vaikeita. Et jossain puulissa niin tämmöinen lyönti olisi jo suorastaan helppo, mutta tässä on kyllä supervaikea. Läheltä tuo menee, mutta... Tässä taas nähdään vallipallo, toi punainen on aika lähellä tuossa valliin ja nyt kun meillä on melkein suora linja, niin mä joudun vähän käyttämään voimaa tässä. Ja niin kuin näette, niin se kyllä potkaisee sen pallon ulos sieltä, vaikka se olisi kuinka tarkka lyönti. Tai siis, jos se on millin tarkka, niin se menee sinne, mutta jos se on muutamankin millin heitto siinä, niin se potkaisee sen ulos sieltä. Tuossa olisi Jussi voinut ehkä aavistuksen rohkeammin vähän kovempaa lyödä. Olisi saanut tuota kiveä pikkusen enemmän tuolta vallista irti. Mutta ei tääkään huono ollut tietysti, mutta se tietysti aina vaikeuttaa vähän sitä seuraavaa lyöntiä. Tässä oli kyllä hyvä lyönti. Niin kuin tässäkin. Erinomaista pallon kiven hallintaa ja nyt on hyvä lyödä tuonne toiseen päähän, kun siellä on noita punaisia rivissä, niin se melkein aina jää jollekin. Tässä käy Jussille aivan sikamaisen huono tuuri, että se jää tohon ruskeeseen tolla viisiin. Se on melkein mihin tahansa muualle, niin olisi päässyt jatkamaan. Mutta joskus tässä pelissä käy vähän huono tuurikin. Tai voiko tos jopa sanoa, että oli sit huono lyönti. Että se on vähän molempia tietyllä tavalla. Että... Tässä on taas hyvä esimerkki takamaskilyönnistä. Aivan kauhea, tällainen pitkä suora lyönti ja tollainen takamaski vihreä tossa, niin on ihan, menee, sanotaan, että ehkä 1/10, ehkä. On tommosia ei tee ammattilaisetkaan kuin sen 1/10. No ehkä 2. Nyt tulee taas teknisesti hyvä pehmeä lyönti. Se on jännä, miten sen kyllä tuntee välillä, että... Nyt mulla on vähän sama juttu kuin Jussilla oli tuossa aikaisemmin, eli nyt taas pitää päästä tuonne toiseen päähän, missä on noita punaisia tuolla rivissään. Niin silloin melkein aina jää. Mutta tietenkin tässäkin mä onnistuin jollain vitulla sen saamaan tonne päätyvalliin asti, eli siitä ei jää mitään.
Ja mä en halua tässä tehdä passiivista safetyä tonne niin, että mä jätän sen lähelle tonne punaisiin, koska tai ei mitään, mutta mä en vaan halua tehdä sitä, koska mä en halua itse olla kuse sitten taas sen jälkeen. Niin mä mieluummin jätän tällaisen jopa puolittaisen pussituspaikan paikan siihen, jos on kuitenkin tässäkin on se yli 3 metriä etäisyyttä, niin nämä ei ole koskaan helppoja. Päinvastoin. Mutta Jussi lyö makeen lyönnin siitä. Ne, jotka on näin pitkälle päässyt, niin koittakaa katsoa loppuun asti. Tässä tulee vielä mielenkiintoiset tilanteet. En muista pistetilanteet taas yhtään, mutta katsotaan, jos ne vaikka kuuluu siellä teille. Pikkusen tulee löysästä otettua nuo tilanteet tolleen vähän. Tuossakin olisi voinut vähän tarkemmin ottaa ton, koska täällä nyt on se ongelma, että se on itse ikään kuin vähän kuse sitten tuommoisen lepsun lyönnin jälkeen. Aika karmivan näköinen pöytä. Aika monta palloa tuolla sivuvalleissa kiinni. Toi, minkä mä laitoin tuohon nytkin, toi niin sanottu teleskooppi. Toi on tommonen jatkopätkä just, millä saadaan lisää pituutta tohon keppiin. Nyt mä yritän tarkoituksella jättää vähän leikkuuta tohon niin, että mä pääsen ruskelta lyömään osumaan tohon punaiseen, joka on tuo sivuvallis kiinni. Valitettavasti tähän jäi vähän liian vähän leikkuuta. Ja mä yritän tästä lyödä semmoista vähän trumppimaista kovaa yläsivukierre lyöntiin, ja
Ja tää lähestulkoon melkein onnistuukin, mutta en saa ihan tarpeeksi sivukierrettä siihen lyötyä. Nyt taas yritetään jättää tuonne vihreän taakse, mutta taas vähän livahtaa niin kuin tuossa kerran aikaisemminkin, niin just ja just tulee näkyviin inhottavasti sieltä. Siinä olisi ollut paha snookeri taas. Nyt on taas semmonen shot to nothing lyönti, eli tää menee ihan päin helvettiin, mutta se mitä mä tässä yritän, niin mä yritän punaista tonne kulmaa ja samalla kiveä tonne johkuu keltaisen taakse snookeriin niin, että jos punainen menee, niin mä voin tehdä sit jonkun turvalyönnin tai vastaavaa, ja jos ei mene, niin se olisi ollut tuolla jossain keltaisen luona turvas, mutta tietenkin se nyt menee sinne kulmaan. Tässä on nyt vähän tällään säätämisvaihe, taas tulee vähän persen lyöntejä. Tässä oli taas sellainen silleen hyvä taktinen lyönti, kun tässä tiesi, että kun yrittää tuonne kulmaa ja samalla kiven ottaa tänne pinkin ja mustan taakse, niin jos se menee pussiin, niin jää hyvä paikka pussittaa musta tai pinkki. Ja jos ei mene, niin jää joko snookeri tai sitten jotain tämän tyylistä. Eli ikään kuin silleen lainausmerkeissä voi sanoa, että turvallinen lyönti. Tässä Jussi tekee ihan hyvän snookerin. Ainut mikä on, että punainen on tolleen just lähellä vallia ja muuta, niin tohon osuu sokea apinakin. Se mikä tässä on pien vaara, niin kivellä on aina pieni vaara mennä pussiin, niin kuin meinas mennäkin nyt. Nyt alkaa ole laapotilio mitta täynnä, nyt pitää näyttää kaapin paikka tässä vaiheessa jo ja panna pillit pussiin, niin nyt pannaan vähän haisemaa. Tässä pitää nyt lyödä yli keskelle, nyt pitää lyödä kova sivu, vastasivu kierre niin, että saadaan pidettyä tuolla ruskealla toi kivi, ettei se pääse siitä liukastelemaan.
Nyt siellä muistaakseni on jo tilanne sitten se, että en nyt muista montakohan snookeria se Jussi olisi tässä kohtaa tarvinnut, varmaan 3 tai jotain. Mutta Jussi tietysti päättää vielä yrittää, mikä on tässä kohtaa vielä ihan ymmärrettävää, koska on ratkaisuerä ja ei ikään kuin ei voi oikein luovuttaa enää. Ja jos luovuttaa, niin tarkoittaa otteluhäviötä, niin haluaa vielä kokeilla. Ja tässä tulee, vieläkään ei kannata laittaa ihan poikki sitä. Kannattaa katsoa ihan loppuun asti, koska tässä tulee se, mitä mä aikaisemmin tuossa puhuin, sitä banaanilyöntihommasta, niin kohta tulee vähän esimerkkiä siitä, mitä mä sillä niin kuin tarkoitan. Nyt oli hyvä lyönti Jussilta, se sai tehtyä snookerin tästä. Tässä nyt alkoi olla jo silleen vähän takki auki, että ja sitten kun ei oikein mahtunut tuosta lyömään oli tuo kamera, niin piti tämäkin sohasta vielä perässä. Tuossa näette, kun vähän kädet studaa. Pien rapulan poikainen vielä. Tässä on ihan hyvä yritys uudestaan Jussilta perää. Vähän laihempi olisi ollut tuo lyönti, niin se olisi ollut tuo mustan takana. Taas on vittu hirveä persemaski. Eli tässä on taas sitä taktikointia, eli silloin kun on tällainen tilanne, että kaveri tarvii snookereita ja on pinkki ja musta pöydä, niin silloin ei kannata mitään muuta kuin hiljakseen työnnellä pinkkiä vaan sinne pussin eteen, jos sen saa joko pussiin tai sitten ihan sinne niin syvälle, että kaveri ei saa sitä kaivettua sieltä pois, niin silloinhan se on automaattisesti voitto. Ja vähintään ainakin, mikä kannattaa yleensä silloin, kun on tällainen tilanne, että on pinkkiä musta pöydällä, niin kannattaa pitää toi etäisyys isona. No nyt tulee se banaanijuttu, mistä mä puhuin, eli lyödään kovaa. Ja täydellä yläkierteellä. Ja niin, että se yläkierre pitää täällä päässä sen. Senkin, niin kuin näitte, niin tuli tuollainen banaanin muotoinen jutska siihen. Mutta jollain helvetillä se nyt onnistui, menee vielä pussiin. Vittu, olisi pitää ottaa kädet kiinni. Bussiin, joten Jussi nyt päättää jatkaa vielä. Niin kuin pitääkin tietysti. Mutta tosta ehkä nyt näkyy se vähän, että mikä se banaanijuttu on. Ja tuossa äsken, niin jos oltaisiin oltu kisatilanteessa, niin olisin äkkiä ottanut Jussin kädestä kiinni ja ottanut onnittelut vastaan. Enkä jäänyt katsoa, että meneekö se kivi, koska se ei sit enää, kun sit jos on jo kättä lyöty päälle ja muuta, niin sitten se peli loppuu siihen. Mut nyt se ei ollut niin vakava. No niin, no nyt Jussi sitten katsoo, että nyt riittää jo ja Siinä oli pelit ja ei mitään. Katsotaan minkälainen tästä läjäytys tuli ja voi olla, jos tätä jengi tykkää katsoa ja kommentoikaa sinne, niin saatetaan tehdä joskus tulevaisuudessakin näitä vielä lisää. All right, se on Laapotti, moro. Se on Laapotti, moro.